sitivinenä viedä kaikki mun mukanani hurmi, joo mä aion. Joo mä aion mennä valoa päin ja viedä kaikki mun mukanani aurinkoon mä tajon. Nyt mä tajon paratiisin, jossa kuuluvet mun kirous on huputettu avantoon, vai onko? Ei ole helppo olla positiivinen, kun kaikki paskat tunkee aivoihin väkisinkin. Auta mua. Saavumme nyt Hestholmenin studiolle, jonne Ismo Alanko Teholla yhtye Rikko Mattilan kanssa on kokoontunut valmistelemaan ja äänittämään uutta albumiaan. Saavumme ensimmäiseksi taiteilija Alangon kitarahuoneeseen. Täällä näemme hienoja erilaisia sähkökitaroita. Vahvistimia. Pedaalilautoja. Ja laukuissa lisää kitaroita. Siirrymme pikkuhiljaa kohti Teho Majamäen valtakuntaa, olohuonetta, jonka hän on valloittanut runsaan soitinarsenaalinsa, Kera. Kuten huomaatte, pitkin huonetta lojuu kaikenlaisia rytmisoittimia ja myös muita harmoniasoittimia ja melodiasoittimia, syntetisaattoreita, kurkuja, selloja, kosketinsoittimia, uusia ja vanhoja. Erilaisia malletteja, muun muassa marimba, vibrafoni. Ja täällähän löydämme itse taiteilijankin. Kuinkas työnteko sujuu? Taiteilijat ovat tunnetusti hiljaisia ja sulkeutuneita ihmisiä. Heidät on suljettu tänne väkipakolla tähän taloon. He eivät saa poistua tästä kultaisesta häkistään, jossa heillä toki on kaikkea, mutta josta he eivät pääse ulkomaailmaan. Ainoa kontakti ulkomaailmaan heillä on internetyhteys. Tässä taiteilija Majamäen kappaleeseen Pirullista tuleva rumpusetti. Emme mainitse sponsorin nimiä. Vaikka kotimainen rumpuvalmistaja niitä yrittää tyrkyttää. Täällä on sitten intialaisia taabloja. Erilaisia uduja. Sieltä löytyy ilmastointiputkia, josta lähtee muhkeat soundit efektien kerralla. Siellä basso keyboard efektilaitteineen. Lisää uduja, lisää putkia. Hamsteria, intialaisia erityyppisiä rumpuja ja lisää uduja, afrikkalaisia rumpuja, lyömäsoitin pädejä, miksauspöytiä, efektilaitteita, tietokoneita, lisää efektilaitteita ja paluusoitinten maailmaan. Kuten huomaatte, tämä olohuone on pyhitetty musiikin valtakunnaksi. Voisitko kuvitella tavallisen perheen istuskelevan sunnuntai-iltaa tässä olohuoneessa? No etpä voisi. Sen sijaan voit kuvitella, kuinka hurjat
rämäpäiset taiteilijat syöksyvät estottomasti musiikin maailman salaisimpiin syövereihin. Tässä olohuoneessa, jossa kesäisin lapset kirmaavat niin iloisesti. Viattomista, viattomat lapsukaiset. He eivät tiedä, minkälaiseksi pahuuden pömpeliksi tämä muuttuu talvisin. Ja tuolla, surullisin näky tässä huoneessa, häkkiin suljetut soittimet. Onko sillä joku salainen merkitys? Häkin päällä hattu. Se on villi eläin, joka on lonttu. Kansainvälisiä säädöksiä. Tämä mies on salametsästä. Vangittuja rumpuja. Mikä on tämän kuvan symbolinen opetus? Rumpu.